videolla aiheenamme on Tänään voit elää pylväänä Jumalan temppelissä. Raamatussa puhutaan paljon temppeleistä. Tällä videolla pohdimme, miten se koskettaa tänään meidän elämää. Riku Rinteen laulun sanoin, anna mun elää, anna mun nähdä tämä maa, anna mun elää, itkeä ja rakastaa, anna mun elää. Ei ole lahjaa kauniimpaa kuin saada elää, siksi rukoilen, anna mun elää. Ja rohkaisuksi sinulle, joka kamppailet ahdistuksen ja epätoivoisten asioiden ja tunteiden kanssa, Jumala tulee ilmestymään sinulle, älä luovuta. Tällä videolla vastaamme seuraaviin kolmeen kysymykseen. Mitkä ovat Raamatun 7 temppeliä? Kuinka voit olla pylväs Jumalan temppelissä? Miksi tämä on tärkeä päivä? Ensimmäiseksi tarkastellaan, mitkä ovat Raamatun 7 temppeliä. Ensimmäisenä nostetaan esiin noin 2000 vuotta ennen Kristusta rakennettu ilmestysmaja. Jumala antoi Moosekselle ilmestysmajan ja Jumalan palveluksen ohjeet. Ilmestysmaja oli telttamaja, jota kuljetettiin mukana ja lopulta Daavid toi sen Jerusalemin temppelivuorelle. Jumala antoi käskyn Israelin kansalle rakentaa ilmestysmaja. Hebreaksi ohel, eli teltta, asunto, asumus, koti, jonka kaikkein pyhimmän armoistuimen kahden kerubin välistä Jumala puhui kansalleen. Toisessa Mooseksen kirjassa, sen luvussa 25 jakeessa 8 on kirjoitettu, heidän tulee tehdä minulle pyhäkkö niin, että voin asua heidän keskellään. Tänäänkin Jumala haluaa antaa meille ja sinulle tarkat ohjeet, miten toimia. Hän haluaa asua meissä ja meidän kauttamme vaikuttaa hyviä asioita ympärillemme. Hyödyllisin tapa viettää elämä on käyttää se johonkin sellaiseen, joka kestää elämää kauemmin. Koen sanoa sinulle, joka mietit, miksi enää elää. Elä taivasta varten. Löydä paikkasi ja tarkoituksesi elämällesi Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Toiseksi Raamatusta löytyy vuonna 1000–586 ennen Kristusta ollut Salomon temppeli. Kuningas Salomo rakensi ensimmäisen temppelin Jerusalemin temppelivuorelle. Temppeli oli loistelias. Tämä temppeli tuhoutui, kun babylonialaiset hyökkäsivät ja veivät kansan pakkosiirtolaisuuteen. Salomon temppelin kahden kuuluisan pylvään korkeus oli 12 metriä. Ja pylväät olivat nimeltään Boas, joka tarkoittaa hän, eli Jumala vahvistaa, ja Jaakin, joka tarkoittaa hänessä, eli Jumalassa on voima. Luetaan nyt toisesta aikakirjasta sen luvusta 7 jakeet 11 ja 12. Kun Salomo oli saanut valmiiksi Herran temppelin ja kuninkaan palatsin ja onnistuneesti suorittanut kaiken Herran temppelissä ja omassa palatsissaan, niin Herra ilmestyi Salomolle yöllä ja sanoi hänelle, minä olen kuullut sinun rukouksesi ja valinnut tämän temppelin paikaksi, jossa minulle uhrataan. Tänäänkin Jumala haluaa vahvistaa sinua ja
hänessä on voima. Rohkaisuksi sinulle seuraavat kortin kannen sanat. Älä punnitse jokaista askelta tielläsi, vaan kauas katsoen löytää perille. Haluan sanoa sinulle, joka mietit, ettet selviä perille. Jumalan avulla sinäkin selviät perille asti. Kiinnitä katseesi Kristukseen. Hän on kaikkivaltias. Kolmanneksi Raamatusta löytyy toinen temppeli vuosilta 516 ennen Kristusta viiva 70 jälkeen Kristukseen. Tämä on pakkosiirtolaisuuden jälkeen rakennettu uusi toinen temppeli tuhoutuneen tilalle. Se oli melko vaatimaton, mutta kuningas Herodes laajensi sitä merkittävästi Jeesuksen aikana. Roomalaiset tuhosivat tämän temppelin vuonna 70 jälkeen Kristukseen. Neljänneksi Raamatusta voidaan nähdä seurakunta Jumalan temppelinä vuodesta 30 jälkeen Kristuksen alkaen. Jeesus lupasi rakentaa uuden temppelin 3 päivässä. Tällä hän tarkoitti omaa ristin kuolemaansa ja ylösnousemusta, jonka myötä Jeesuksesta tuli elävä temppeli, Jumalan kohtaamisen paikka. Kristillinen seurakunta on pyhässä hengessä Kristuksen ruumis ja Jumalan temppeli täällä maan päällä. Oletko ajatellut seurakunnan syvällistä merkitystä Kristuksen ruumiina ja Jumalan temppelinä? Mitä seurakunta merkitsee sinulle tänään? Markuksen evankeliumissa luvussa 14 jakeessa 58 on kirjoitettu: me olemme kuulleet hänen sanovan, minä hajoitan tämän käsin tehdyn temppelin ja rakennan 3 päivässä toisen, joka ei ole käsin tehty. Sana elämään kommentaariraamattu sanoo tästä kohdasta seuraavasti. Todistajat vääristelivät Jeesuksen sanoja. Hänen alkuperäiset sanansa olivat: hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä pystytän sen 3 päivässä. Hän ei puhunut Herodeksen temppelistä, vaan omasta ruumiistaan. Viidenneksi Raamattua lukiessamme voimme löytää juutalaisten suuren unelman rakentaa uudelleen pyhä temppeli Jerusalemiin. Ja tuota temppeliä varten on kaikki tarvittava jo olemassa. Kuudenneksi Raamatusta löytyy 1000-vuotisen valtakunnan temppeli. Profeetta Hesekiel näkee kuvan uudesta temppelistä, jonka alta virtaa elävän veden virta. Tämä näky liittynee tulevaan 1000-vuotiseen valtakuntaan, jolloin Israel, Jerusalem ja sen temppeli on kaiken keskus. Seitsemänneksi Raamatusta löytyy karitsa, Jeesus Kristus. Uudessa luomakunnassa ei ole muuta temppeliä kuin karitsa, vapahtajamme, Jeesus Kristus. Toiseksi vastaamme kysymykseen, kuinka voit olla pylväs Jumalan temppelissä. Ja ilmestyskirjassa lukee luvussa 3 jakeessa 12. Joka voittaa, siitä minä teen pylvään Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Minä kirjoitan häneen Jumalani nimen ja Jumalani kaupungin nimen, uuden Jerusalemin, joka laskeutuu taivaasta minun Jumalani luota, ja oman uuden nimeni. Nämä sanat on kirjoitettu Laodikean seurakunnalle. Laodikean seurakunta oli tunnettu penseydestään ja ylpeydestään. Tämän seurakunnan kohdalla toimintaohje oli parannuksen tekeminen.
mikä onkaan sen sielun hoidollisempaa kuin syntien tunnustaminen ja hylkääminen. Tämä jos mikä on parantumista. Annetaan Jeesukselle mahdollisuus parantaa meitä. Jeesus koputtaa sydämemme oveen joko ensimmäistä kertaa tai uudestaan ja uudestaan, sillä hän tahtoo pelastaa meidät, rakentaa meihin suhdetta ja yhteyttä sekä tehdä meistä pylväitä hänen temppeliinsä, valtakuntaansa. Jeesus ei murtaudu väkisin sisään, vaan hän odottaa, että me avataan meidän sydämemme ovi ihan vapaaehtoisesti. Ilmestyskirjan luvussa 3 jakeessa 20 Jeesus sanoo: minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen sisälle hänen luokseen ja aterioin hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Yksinkertaisesti voit pyytää syntejäsi anteeksi ja Jeesusta elämäsi Herraksi. Jeesus valmisti jo kaiken. Sinun ei tarvitse kuin vastaanottaa armo. Raamatussa sananlaskujen kirjassa luvussa 28 jakeessa 3 sanotaan seuraavasti: joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, se saa arvon. Ennen Jeesuksen risten kuoleman tuomaan sovitusta temppelissä uhrattiin eläimiä syntien sovitukseksi. Mutta onneksi meidän ei enää tarvitse tehdä niin. Jeesus sovitti kaikki meidän syntimme ristin kuolemallaan. Kolmanneksi pohdimme, miksi tämä on tärkeä päivä. Psalmissa 118 jakeessa 24 on kirjoitettu: tämä on se päivä, jonka Herra on tehnyt. Riemuitkaamme ja iloitkaamme siitä. Tämä on ainoa päivä, jolloin voi tehdä jotakin. Elämä on suora lähetys, jossa ei ole uusintoja. Äsken lukemassamme psalmin kohdassa hebrean kielestä suomennettuna sana iloita on hypellä ja kiertää piirissä. Ja sana riemuita on sellaista riemua, joka näkyy kasvoilla. Me emme voi valita läheskään aina olosuhteitamme, mutta sen voimme, kuinka suhtaudumme niihin. Meidän ei tarvitse pelätä huomista, sillä tänään auttaa Herra. Voin sanoa sinulle, joka olet hämmentynyt olosuhteittesi keskellä. Olosuhteissasi ei ole tapahtumassa pikaisia muutoksia, mutta sinä tulet selviämään niiden keskellä Jeesuksen kanssa. Vain on kysynyt seuraavan kysymyksen: mitä sinulle tapahtuisi, jos heräisit huomen aamuna ja jäljellä olisi vain ne asiat, joista kiitit Herraa eilen? Kiitos heijastaa luottamustamme elävään Kristukseen. Matteuksen evankeliumissa luvussa 6 jakeessa 34 on kirjoitettu: älkää siis kantako huolta huomisesta, sillä huominen päivä pitää huolen itsessä. Kullekin päivälle riittää oma vaivansa. Kaksi virhettä, jotka vievät mahdollisuutemme elää tätä päivää, on elää menneisyydessä tai elää tulevaisuudessa. Menneisyyden kalvaminen ja katkerien ajatusten pohtiminen tai menneisyyden ihannoiminen ja sinne haikaileminen vievät ilon tästä hetkestä. Tässä on meille Tommin kanssa ainakin ihan elämän mittainen läksy, jota tässä opetellaan. Jeesus on ainoa, joka voi parantaa menneisyydessä meihin tulleet haavat. Aika ei niitä paranna.
Usein tarvitsemme myös ihmisten apua. Me emme voi enää niihin vaikuttaa, mutta voimme oppia käsittelemään niitä. Tällä videolla olemme halunneet nostaa esille vähän Raamatun historiaa pohtimalla 7 temppeliä. On mielenkiintoista, että 7 on täydellisyyden, täyttymyksen, loppuun saattamisen luku Raamatussa. On ollut huikeaa huomata, että me olemme Jumalan temppeli ja pylväitä Jumalan temppelissä. Kuinka usein ajattelet, että Jumala asuu sinussa? Ensimmäisen korintolaiskirjeen sen luvussa 6 jakeissa 19 ja 20 on kirjoitettu. Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli? Hänen, joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta. Te ette ole itsenne omat. Teidät on kalliilla hinnalla ostettu. Kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Lopuksi toimme ajatukset tähän päivään. Ja siihen, että on tärkeää pitää fokus tässä ja nyt. 5. Mooseksen kirjassa on kirjoitettu luvussa 33 jakeissa 25 ja 27. Niin kuin ovat sinun päiväsi, niin olkoon myös sinun voimasi. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala, sinua kannattavat ikuiset käsivarret. Ja rukoillaan vielä tässä. Ja sinä, joka tunnet, että sinun sydämesi ovella Jeesus kolkuttaa, eli toisin sanoen, et vielä ole tehnyt sitä päätöstä, antaa elämäsi Jeesukselle, tulla uskoon, niin voit sen nyt tehdä. Rukoilen aluksi sellaisen rukouksen, jonka voit rukoilla minun perässäni, joko mielessä tai ääneen siellä, missä tällä hetkellä olet. Ja sitten jatkamme vielä vähän rukoilemista. Kiitos, rakas Jeesus, että sinä kuolit minun syntieni tähden ristillä. Tunnustan sinulle, että olen syntinen. Anna kaikki syntini anteeksi. Tule minun elämäni Herraksi. Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Amen. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan tässä hetkessä ylistää ja kiittää sinua siitä, että sinä asut meissä ihmisissä. Kiitos Jeesus, että kaikki sinun voimasi ja kaikki sinun valtasuuruutesi on meissä sinun kauttasi. Anna meidän pienten saviaivojen ymmärtää sinun valtasuuruutesi. Kiitos, että sinä otat meidän ilomme ja kipumme. Kiitos, että sinun sanasi on tänäänkin totta ja me saamme siihen turvautua kaikenlaisissa tilanteissa ja asioissa. Jää siunaamaan ystävääni, joka on tässä Tommin ja minun kanssa rukoilemassa tällä hetkellä. Jos hän kokee sairautta jossakin kehon osassa, niin kiitos, että sinä olet myös parantaja. Anna kivun lähteä nyt. Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos, että olet kaikkivaltias Jumala, ihmeellinen neuvonantaja. Jeesuksen nimessä pyydän, että jäät siunaamaan ystävääni. Aamen. Siunausta ja hei. Hei vaan.